Joo, rauhaa vaan kaikille. Joo, me olin siellä tasan kuukausi sittenhän me lähdettiin sinne. Se oli toiviomatkalaisten matka ja lentokone oli täynnä toiviomatkalaisia. Siellä oli 5 eri ryhmää silloin meni sinne Israeliin. Että paljon sinne, paljon sitten porukko joka viikko nyt keväästä syksyyn lentää. Ja tuota, mulle tiesi kaikki oli aivan uutta, kun meillä oli kertokalu edes lentokoneessa, enkä missään, että sinne niin kuin meni, että onneksi siellä oli ihmisiä, että ei tarvinnut siellä ihan homoilaisena olla, että ne sitten kaikessa niin kuin sitten neuvot ja auttavat. Ja tuota, no se ensimmäinen päivä me siirryttiin sitten sieltä Jerusalemista niin tuonne Tiberiakseen ja se tuota, silloin meillä on semmoinen henkilö täältä, joka Suomessa kyllä asuu, mutta paljon siellä on tämmöinen kuin Ariel Lipton. Se voi olla, se on kirjoittanut semmoisen kirjan kuin Israel luvattumaa ja siihen se on koonnut paljon niin kuin asioita just. Ja hänen poikansa on niin kuin tuolla, tuota, on niin kuin rabbina nyt. Onko se ensimmäinen Suomessa, joka on juutalainen, niin kuin syntynyt, kun hänen isänsä on juutalainen, niin joka on Suomeen, niin kuin, Suomessa niin kuin rabbina sille Helsingissä. Ja hän oli niin kuin sitten silloin ensimmäisenä päivänä meille, mutta tämä suoraan sanotaan, tietoa tuli niin paljon, että ja me olin niin väsynyt, että se kyllä meni niin kuin minun kohdalta aika paljon hukkaan, kun se puhuu ja kertoo paikosta, mutta kun siinä linja-autossa. Mutta kuitenkin siinä ensimmäisenkin päivänä nähtiin ja tuota, Haifan kautta kuljettiin sitten sinne Tiberiakseen ja tuota, ja sitten asetuttiin sinne hotelliin ja sielläkin oltiin niin semmoista niin kuin lämminhenkistä, kun siellä oli, olikohan siellä nyt 3 ryhmää näitä toiviomatkalaisia, niin siellä oli siellä hotellissa kyllä iso laatta, taikka semmoinen kangas, jossa luki, että tervetuloa toiviomatkalaiset suomeksi, niin kuin suomeksi tietenkin. Ja tuota, sitten niin kuin mullahan oli tietysti tämä matka vähän erilainen, että tämä oli niin kuin semmoinen niin kuin kuntoilujuttu, että myö niin kuin vaellettiin paljon ja joka päivälle oli näitä vaellusreittiä ja semmoista kuin Jeesus Trail, Jeesus polku oli semmoinen merkitty polku, että sitä samoja polkuja on niin kuin tietojen mukaan kulkenut sitten monet Jeesus ja monet muutkin nämä Raamatun ihmiset ja tuota se kulkoo Kapernaumin ja Lasaretin välillä, että eihän sitä nyt myö kuljettu kuin 18 kilometriä silloin ensimmäisenä varsinaisena vaelluspäivänä. Ja sitten tuota, mut näköalat oli tietysti tosi hyvät ja kauniit ja isoja laakkeita alueita. Sitten toisena päivänä meillä oli taas semmoinen vaellus semmoisessa Pilarikanjonissa ja siellä, sekin oli semmoinen merkitty semmoinen reitti, jossa paljon ihmiset kulkoo. Sitten oli kolmantena päivänä sitten se Genesaretin järven ympäri ajo ja se oli sitten semmoinen 67 kilometriä, mutta ei se kyllä tuntunut siltä, että siinä paljon pysähyttiin, että esimerkiksi siellä Pietarin kirkko, siinä on siihen rantaan semmoinen kirkko, jossa niin kuin on sen, kun Jeesus kutsui Pietarin, niin siinä oli se, että niin kuin, sit siellä oli joku, käytiin siellä sisälläkin, siellä oli joku menossa, että me en tietty sitten mitä se oli, mutta kuitenkin että pysähyttiin siellä ja sitten Jordanin tuota, siellä kumivenneillä ne ihmiset menivät kovin, oli kyllä likaista se vesi, että tuota, se oli sellaista, semmoinen paikka se, mutta kaunista, tosi kaunista. Ja sitten oltiin siellä Jordanin kastepaikalla ja siellä oli tietysti, siinä tuli mieleen tietysti omaakin kastella käynti, että siellä oli ryhmä, semmoisia tummaihoisia, en tiedä mistä ne oli, mutta tuota, siellä oli niinku useampi, joka kastettiin ja oltiin just siinä, satuttiin siihen, kun niitä kastettiin siellä Jordan virrassa. Ja sitten tuota, siellä oli se meininki, tietysti niillä ihmisillä on erilaista, nehän koko ajan siellä, mitkä siellä ylempänä oli, nehän lauloi ja tanssi siellä. Sitten sitä juhloa pitivät, että, tuota, että kun niitä kastelemenijöitä oli siellä. Ja sielläkin tietysti tämä suomalaisuus, tämä Karlo ja Maire Syvännön muistolle on sitten semmoinen, siellä oli useampia niitä useamman maan, mutta niin kuin oli just tuota, semmoinen Raamatun kohta siinä, että minä olen mielistynyt sinun, että kun Jeesus kastettiin, niin siitä kohdasta oli sitten, niin kuin, että ihan otin niin kuin kuviakin pari siitä, että tuota, Syvännön työlle.
syvännön työllessä se just se semmoinen kunnioitus. No sittenhän myö kierrettiin, seuraava päivä meni taas sitä, siirryttiin sitten sille kuolleelle merelle ja siinä matkalla käytiin siellä Daavidin purolla ja siinä taas sitten semmoinen raamatun paikka siinä just, että, taikka niin kuin, että siinä niissä luolissa on sitten just kun Saul oli ja Daavid leikkasi sen viitasta sen palaan, että siitä on niin kuin se paikan käynti, mutta kovin on kyllä ihan semmoista kalakikiveä ja semmoista kuivua ja tosi erämaata, että missä vaan vähän pikkusen vihreitä oli, mutta kyllä se oli, kyllä ne on ne paikat ollut, kunhan siellä on piilotellut kuule siellä erämaassa, niin on se ollut aika Daavidillakin semmoista varmaan vaikeaa. No sitten siellä kuolleella merellä ja Jerikossa käytiin ja perjantaina oltiin Jerusalemissa kierrettiin. No siellä tietysti yksi kohokohta oli tämä Obaman vierailu, että sitä nyt jaettiin kahtomaan sitä kun tämä saattuen meni, mutta siellä oli kyllä poliisia niin paljon ja helikopteria ja pyssymiehiä, että se oli myös yksi nähtävyys tietysti, vaikka ei nyt mitenkään niin kuin hengellinen. Ja sitten itkumuurilla käynti oli tietysti myös silloin perjantaina meillä, että siellä sitten käytiin, että semmoinen jännä asia ei meille kukaan sinne sanonut, mutta puhuvat, että esimerkiksi, että kun eivät niin kuin juutalaiset sitä Jeesuksen niin kuin ristin kuolemaa tai niin kuin sitä mitä Jeesus on tehnyt, niin kuin kaikki eivät sitä sillä tavalla, ja niin kuin suojassa ei varmaan otakaan, niin että esimerkiksi joku on käännytetty pois siltä itkumuurilta, jolla on ollut risti kaulassa, että siellä on myös niin kuin semmoistakin joskus ilmennyt, että semmoista äärijuttua. Ja sitten siellä on paljon tämmöisiä istutettuja metsiä ja niistä se Arieli puhuu ja esimerkiksi siellä Jerusalemin lähellä 30 kilometrin päässä Jerusalemista niin on istutettu Finlandia metsä ja se on Suomen niin kuin, tai minähän kirjoitin sen tähän ylös, että maailman juutalaiset ovat istuttaneet sen Suomen kansalle ja koska Suomesta ei luovutettu yhtään Suomen juutalaista natseille ja Suomi oli ainoa Saksan liittolaismaa, joka ei säätänyt juutalaislakeja valtakuntansa alueella. Et sillä tavalla niin kuin se, että se on niin kuin jännä, että miten ne juutalaiset niin kuin kansana on niin kuin yhtenäinen, että just sitten niin kuin moneen henkilöön niin kuin kunniaksi, jotka on tehnyt jotakin hyvää juutalaisille, niin ne on niin kuin sen muistanut. Että se yhtenäisyys jotenkin ja nämä tilanteet niin kuin silleen puhutteli, että niin kuin, se on niin kuin kansana sillä tavalla, että niin kuin kansana pitää niin kuin toisista huolta, vaikka on sitä vihamielisyyttä ja sitä, mutta ei sitä niin kuin siellä huomannut, ja niin kuin se sanoi tämä Arielkin, että, ja niin kuin, että mikä kuva annetaan, että sehän kaikkihan siellä on niin kuin tosi rauhallista, ja niin kuin arabeja niin kuin töissä, esimerkiksi siinä hotellissa oli, missä meillä majoitettu oli meidät, että miten paljon meihin pystytään ja ihmisiin pystytään vaikuttamaan näillä asioilla. Ja niin kuin siitä muurin rakentamisestakin, että kun rakennetaan semmoinen muuri niiden palestinalaisten ja niiden välille, niin se, että sitä muuri on rakennettu siitä aijasta niin 10%. Ja se muu on sitä semmoista betoniläpinäkyvää ja se betoniverkko, joka tietysti on hyvin vartioitu. Mutta että niin kuin, että minäkin kyllä luulin, että siinä on vaan hirveä muuri rakennettu, että ne eivät niin kuin tosiaankin tehty kyllä semmoinen, että mutta niin kuin, että just, että medialla mikä vaikutus sitten on. Että itselleni henkilökohtaisesti tietysti kun tulin loppuajassa sitten kippeeksi, että minä sitten ennen yhdelle retkelle lähtenyt Tel Aviviin, missä olisi ollut se pienoismalli tästä Jerusalemista, joka on niin kuin rakennettu, että että kyllä minusta niin kuin tämä Israel nyt tuli niin kuin lähemmäksi, että mulla ei niin kuin henkilökohtaisesti sellaista ollut semmoista tuntemusta siitä, että se kyllä ainakin niin kuin tuli sille, että silloin tuntui, kun tulin pois sieltä, kun sitä on sitä ihmistä niin paljon, että en mie nyt ajattele uudestaan kohta tulla, mutta nyt kun vähän välimatkoa on saanut, niin voisin mie mennäkin pakopasta. Että tällaiset terveiset sieltä. Tämä yksi semmoinen ajatus, jonka maanantai-illallakin taisin mainita, on tässä ollut mielessä tullut ajankohtaiseksi ja katsoa, että missä se nyt olikaan Raamatussa.
kun semmoiset sanat, että eläisimme hänen kauttaansa, on ollut mielessä ja vähän saanut sitten semmoista ymmärrystä, mitä se käytännössä tarkoittaa ja mitkä mahdollisuudet se avaa. Ja jossain konkreettisessa elämäntilanteessa nimenomaan tuli ilmi. Nuo sanat löytyy Johanneksen ensimmäisen kirjeen 4. luvusta. Ja sieltä 9. jae. Siinä ilmestyi meille Jumalan rakkaus, että Jumala lähetti ainokaisen poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttansa. Jumala lähetti ainokaisen poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttansa. Tämä onkin vähän niin kuin pitemmälle menevä juttu kuin, että Jumala lähetti oman poikansa maailmaan, että me saisimme syntimme anteeksi hänen kauttansa. Tulisimme usko. Näinhän me usein ymmärretään, että sitä varten Jeesus tuli tänne, että hän sovitti meidän syntimme ja kun me uskomme häneen, me tulemme uskoa, sitten me olemme uskovaisia ja sitten elämme sitten loppuelämä niin kuin tykkäämme. Vaan pitäen totena sen, että nyt, tai sillä usko. Pysytään siinä uskovien raameissa tietysti. Me opitaan äkkiä, että niin kuin tässä Markokin opiskelee, että miten tuota uskovat elää. Aha, ne tekee noja. Aha, nyt noista asioista sitten ei tarvitsekaan välittää. Kumminkin voi niin kuin olla vielä uskovaisen kirjoissa. Ja aha, joo, sitten tuosta niin kuin mennään noja. Opitaan niin kuin ne manerit ja tavat ja pysytään siellä tuota tontilla. Mutta sitten siinä sitten voidaan tehdä niin ja näin ja noja. Elää niin kuin itse parhaaksi näkee. Mutta tässä sanoo, että Jumala lähetti ainoan poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttaan. Eli tämä koko tämä elämä siitä uskoon tulosta, joka on mahtava ja suuri juttu, ja sen takia Jeesus tuli, tai Jeesuksen tänne tulo on sen mahdollistanut, että saamme tulla uskoon ja Jumalan lapsiksi syntyä. Mutta sitten me saamme elää hänen kauttaansa. Kohdata kaikki tilanteet hänen kauttansa. Ehkä tähän liittyy sekin, kun tässä takavuosina tietysti parjatuksi tuli maailman taholta, joka ei ymmärrä sitä ollenkaan. Amerikoissa oli semmoinen, taisi olla ihan liike, joka oli ottanut motokseen sanat, mitä Jeesus tekisi. Että eri tilanteissa kysyä itseltään, että mitäs Jeesus tekisi tässä tilanteessa. What would Jesus do? Eli WWJD oli sitten nämä 4 kirjainta, kun amerikkalaiset tykkää näistä lyhenteistä. Onko 3 tai 4 kirjainta aina lyhenteenä kaikilta, niin kuin FBI tai CIA tai USA tai tämmöisiä. Niin tämä oli sitten WWJD. Vähän samaa tyyliä kuin nykyään nuorisolla on tämä EVVK. Jolla suhtaudutaan sitten asioihin, että ei voisi vähemmän kiinnostaa. Niin me voimme ottaa tämmöisen kuin MJT, eli mitä Jeesus tekisi tässä tilanteessa. Kiinnostaisiko häntä ehkä tämmöinen asia? No, me voidaan tietysti yrittää jotain muutakin kautta elää. Semmoinen on suosittu ajatus, että me voimme elää itsemme kautta. Tämän jo hiukan nyt kauempana olevan, varmaan vielä vaikuttaa kovastikin uuden ajan ideat ja filosofiat. Siinä on paljon saman sateenvarjon alla ajatuksia, joita kutsuttiin uuden ajan liikkeeksi tässä takavuosina. Niin se yksi keskeisimpiä ajatuksia näin uskonnollisessa mielessä oli se, että jokainen meistä on Jumala. Sinä olet Jumala. Minä olen Jumala. Ja me voimme elää itsemme kautta, ei tarvita mitään muuta. Mutta siinä on vain se ongelma, että tämä Jumala on aika heikko. Semmoinen evankelista kuin Kirsti Törmälehto oli joskus silloin aikoinaan, kun oli pikkasen nuorempi,
niin siellä meillä päin, ja hän kertoi tapauksen, en nyt sitten muista, oliko hän itse siinä tämä sanoja vai joku toinen, mutta tämmöinen evankelioiva tilanne oli, ja siellä jossain talossa olivat evankeliumin asialla olleet, niin mieshenkilö oli sanonut, että minä en tarvitse mitään jumalia, minä olen Jumala. Ja oli saanut ystävä sitten viisautta sanoa, että kuule, sinun jumalas ei tarvitse muuta kuin pari astetta lisää lämpöä, niin se on jo petissä. Eli hyvin heikoilla ollaan jumaluutemme kanssa, emme paljon pysty asioille, kun jumaluuden yksi ominaisuus on se, että se pystyy hallitsemaan asioita, tekemään niitä ja luomaankin. Mutta me emme siihen pysty, vaikka kuinka haluttaisiin ajatella tämän alkuperäisen sieluvihollisen valheen tyyliin, että meistä tulee jumalia. Edelleenkin vaikuttaa voimakkaasti semmoinen ajatus maailmassa, että me voimme sitten, tai me koko ihmiskunta tässä on kehittymässä ja odotetaan sitten semmoista hyppyä seuraavalle tasolle kohti sitä jumaluutta ja niin päin pois. Mutta me emme pysty itsemme kautta elämään. No, Raamatusta löytyy semmoinen kuin laki, josta esimerkiksi Paavali toteaa Roomalaiskirjeen 10. luku ja 5. jae. Kirjoittaahan Mooses siitä vanhurskaudesta, joka laista tulee, että ihminen, joka sen täyttää, on siitä elävä. Eli periaatteessa ihminen pystyisi Jumalan antamaan hyvä ja vanhuskaan lain kautta elämään. Jos pystyisi sen täyttämään, niin olisi siitä elävä. Mutta tämä meidän heikkoutemme tähden se ei keltään onnistu. Kun vaikka kuinka yrittäisimme ja haluaisimmekin, niin jossain kohtaa menee pieleen ja tulee tehtyä semmoista, mikä on lain vastaista. Jos emme valehtele tai varasta, niin sitten ajattelemme pahoja asioita tai vihastumme vaikka veljeen. Ja jossain kohtaa jokainen, kun rehellinen on, niin täytyy tunnustaa, niin kuin siellä nämä juutalaiset, jotka syyttivät aviorikoksesta naista ja toivat Jeesuksen eteen, niin Jeesus sanoi, että joka on synnitön, heittäköön sitten ensimmäisen kiven, niin hiipivät pois. Jeesuksen läsnäolo, se Pyhän Hengen ilmapiiri, joka hänessä on, niin varmaan heidät todisti syyllisiksi omissa tunnoissaan. Että Jumala olisi voinut tietysti ihmiskunnan hylätä, kun näki, että me emme olemme kelvottomia, olemme langenneet pois siitä suunnitelmasta, joka hänellä oli, hänen tahdostaan, rikoimme sitä vastaan. Ja tehdä sitten ihminen 2.0 mallin. Tietokoneohjelmia, kun tehdään, niin siellä aina tulee näitä julkistuksia, jotka on sitten koko numerolla 1.0 tai mulla on semmoinen joku video-ohjelma, joka videon editointiohjelma, joka on 11.0 ja siitä on nyt tullut uusi versio, joka on sitten 12.0, mutta siinä välillä on ollut sitten niitä toisia ohjelmia 11.511 tai jotain semmoisia. Voidaan ajatella, että Aadam oli se ihminen 1.0, ihan täydellinen, hyvä ihminen. Ei ollut mikään beta-versio. Beta-versiot on niitä, joita ennen kuin niitä koko versioita tehdään, niin sitten ilmoitetaan, että tämä on nyt beta-versio, eli tämä ei ole vielä täydellinen. Tätä ei vielä voida julkaista ihan semmoisenaan, mutta voi sitten käyttää omalla riskillä. Mutta kyllä Aadam oli ihan täydellinen Jumalan kädestä, kun tuli ihminen 1.0. Ja ehkä se Eeva oli sitten semmoinen 1.5. Eli Jumala katsoi, että vähän paremmaksi pystyy, että tehdään uusi malli.
Mutta ihminen 2.0 oli sitten uusi Aadam, Jeesus, joka tuli ja hänellä ei ole näitä meidän vikoja, mutta hän on kumminkin ihminen. Ihmisen poika, niin kuin hän käytti kunnia nimenään. Ja kun me samaistumme häneen, uskon kautta häneen, niin meistä tulee myös uusia ihmisiä. Saamme olla uusia ihmisiä, elää hänen kauttaan. Jumalan rakkaudesta. Eli elää hänen kautta. Joskus tämä uskon asia ja uskon tie, niin se voi tuntua semmoiselta yrittämiseltä ja puhurtamiselta ja kilvottelustakin kyllä puhutaan. Ja on hyvä meidän kilvotella. Mutta Raamattu sanoo, että vapauteenhan on meidät vapauttanut. Ja uudella tavalla jotenkin avautunut tuo se, että meillä on lepo Kristuksessa. Kyllä meillä on taistelut ja ahdistukset, tämän tyyppiset asiat, että kyllä meidän täytyy olla tosissamme ja panna itsemme likoonkin, mutta Jumala on antanut Kristuksen, että hänessä meillä on kaikki mahdollisuudet. Kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Jos me ajaudumme pois tältä perustalta, ajaudumme pois siltä oikealta tolalta uskon elämässä, niin sitten meillä tulee sitä yrittämistä ja huomaamme, että ei nyt oikein tahdo homma luistaa. Nyt kun olemme sanan ja rukouksen illassa, niin esimerkiksi tämä rukouselämä, niin miten se meillä voi? 1.0. Aha, ihan on päässyt jo täydellisyyteen siinä asiassa. Kyllä on, kyllä ei. Kyllä me ymmärrämme, että rukous on avain. Ja silloin kun me ymmärrämme, että rukous on avain, niin tulee mieleen, että täytyisi rukoilla enemmän. Amen. Ja sanotaan vaan aamen. Aamen. Rukoillaan enemmän. Ja paremmin menee. Mutta siinä kun monet Herran omat ovat kokeneet, jotka haluavat vilpittömästi Herraa palvella, hänen tahtoaan toteuttaa, niin ovat käyneet tämmöiset kurssit läpi, että on tullut mieleen, että täytyy yrittää enemmän, pitää varata enemmän aikaa rukoukseen ja pitää lukea enemmän tätä Raamattua. Ja sitten se menee hetken päästä, siinä ollaankin suoritusmyllyssä. Esimerkiksi Marko Selkomaa, joka nyt on ollut esillä ja pitänyt suuria kokouksia, niin kertoo tästä ennen tätä nykyvaihetta, että miten hän sai uudenlaisen otteen rukouselämään, että käyttää aikaa Herran kanssa seurusteluun ja hänen kanssaan viipymiseen. Kun sitten toisetkin todisti, että he tunsivat hänet semmoisena kovana rukoustaistelijana, joka pitkät ajat rukoili kovasti. Ja rukoustaistelut on mahtava juttu, ja kun Pyhä Henki siihen saa johtaa, niin se on hyvä taistella asioiden puolessa rukouksessa. Mutta jos sekin on meidän yrittämistämme, niin Jumala kyllä siellä myötätunnolla kattelee, mutta jos hän ei ole siinä, jos ei ole hänen vaikuttamaansa, vaikka se olisi meidän mielestä ihan hyvistä, me tarkoittaisimme hyvää, niin ei se tuo sitä tulosta välttämättä. Mutta saada päästä siihen Jumalan läsnäoloon, se on astumista.
astua Jumalan läsnäoloon, hänen eteensä. Me voimme paljonkin kaikenlaista puhua pitkästi ja hartaasti tuolla omissa oloissamme jostain asioista, jos meillä on vaikka asiaa jollekin tärkeälle viskaalille, sanotaan nyt vaikka kunnanjohtajalle, meillä olisi asiaa, niin haluttaisiin toivottaa vaikka hyvää joulua sitten, kun joulun edellä ollaan, niin täytyy tehdä niin kuin me ollaan joskus tehty, että otettiin lehti mukaan ja mentiin sinne kunnan toimistolle ja kysyttiin, että onko tavattavissa ja astuttiin sisään ja sitten saatiin hetken jutella ja toivottaa sieltä hyvää joulua. Ja taisi olla samanlainen toivotus takaisinpäin. Meidän rukouselämme saattaa olla semmoista, että me jupisemme itseksemme tai huudamme kovastikin, mutta olemmeko me Herran läsnäolossa? Olemmeko uskon kautta astuneet, niin kuin Raamattu lupaa, että meillä on pääsy Jeesuksen kautta Jumalan valtaistumen luo. Ymmärrättekö tämän eron? Ja Jumalan kanssa voi seurustella. Eilen illalla oli saunassa ja se oli parasta siinä kohtaa, mitä muun ihmiskunnan hyväksi voi tehdä. Koin sillä tavalla, oli kerrossakin vähän jo sellainen huono olo. Ja koin tarvetta sitten, että kun tästä pääsee, niin lämmitän sauna ja niinpä ehti vielä villalla, ettei naapurit häiriydy. Mutta siinä jälkilämmössä sitten oli ja mietin, että sanoin herrallekin, että katso nyt, että mä luin nyt ristinvoittua RV-lehteä, joka eilen oli tullut, että en ottanut sitä autopokkaria, tai mikä se toinen lehti on, ilmaislehtiä, mikä oli varattuna ja en ollut vielä avannutkaan. Että eikö mennytkin nyt aika hyvin tämä, että otin tämän hengellisen lehden, enkä sitä toista nyt sitten sauna lukemiseksi. Ja mietin, että sitten siinä, sitä oli lukenut löylytellessä, mutta sitten siinä jälkilämmössä, kun kuivattelin itseäni, niin ajattelin, että mitäs jos nyt menisi hakemaan sitten sen autolehden sieltä, että katselen vähän, että mitäs nyt on autoja myytävä. Niitä on kiva selailla, joskus saunassa, kun jotain sielläkin täytyy tehdä. Mutta sitten käännyin Herran puoleen ja sanoin, että ai niin, mutta mitäs jos mä seurustelisin sun kanssa tässä? Että Pyhä Henki, mitäs kuuluu? Ja tuli semmoinen ajatus mieleen. Tai koin lämpöä ja niin kuin huomasin, että jaha, Pyhä Henki on tässä. Ja tuli semmoinen ajatus mieleen, että kun Raamattu ilmoittaa ja olemme sen kokeneet, että kun olemme täyttyneet Pyhällä Hengellä, niin Pyhä Henki asuu meissä. Amen. Onko jollakulla erilainen mielipide asiasta? Eli Pyhä Henki asuu meissä. Ja loppuu elämän, kun me olemme uskossa, Pyhä Henki asuu meissä. Niin tuli mieleen, että sehän on vähän kuin avioliitto. Ollaan naimisissa keskenämme koko ajan, loppuelämä. Yhdessä mennään. Niin onhan se nyt luonnollista, että välillä vähän jutellaan. Kysytään, että mitä sulle kuuluu? Miten hurisee? Mutta siinä on nyt se tietysti ero, että Pyhä Henki on semmoinen tosi hieno kumppani. Hänen puoleltaan ei tule sitten niitä vaikeuksia. Mutta sitten myös tietysti kyllä saattaa murheelliseksi tulla joskus hänkin. Ja on kehotuskin, että älkää, saattaako murheelliseksi Pyhä Henki. Mutta siis kun me ymmärrämme, että näin on tosiasiat, niin elämmekö me sen mukaan? Se oli voimallinen kokemus silloin joskus Saksanmaalla, kun olen kertonut ehkä ennemmin. Meitä oli muutamia nuoria uskovia siellä ja oltiin jonkun rikkaamman ihmisen talossa sitten
maaseudulla ja oli kivaa ja hauskaa. Ja mitä siinä tehtiin nuorina? Varmaan rukoiltiin ja laulettiin ja semmoistakin välillä ja sitten kaikkea muuta. Mutta yhtäkkiä siellä iski semmoinen erittäin paha olo päälle ja mietin, että mikä tässä nyt on. Ja totesin, että ei tässä nyt pitäisi olla mitään väärääkään tehtynä, että sen takia omatunto tässä nyt kolkuttaa tai semmoista. Ja menin sitten yksikseni sen saksalaiseen metsään ja kyselin siinä sitten, että herra, että mikäs nyt on? Että miksi tämmöinen paha olo tuli päälle? Niin sitten koin, kun hän sanoi sisimmässä, että minä halusin, että sinä olet vähän aikaa minunkin kanssa. Onko tämä te, jotka naimisissa olette, niin tuttua? Onko tullut semmoista tilannetta, että toinen sanoisi, että haluaisit, että olisit vähän niin kuin munkin kanssa? Etkä menisi siellä koko ajan muiden kanssa? Aina vaan sillä vetoa. Eli tätä Jumala meiltä odottaa. Kateuteen asti hän halajaa sitä henkeä, joka hän on meihin laittanut. Eli eikö tämä avaa ihan erilaiset näkymät rukouselämään? Onko siinä sitten hirveästi suorittamista? Kun me astumme Jumalan läsnäoloon, hän on kaikki tietävä, kaikki näkevä Jumala. Kun sinä astut hänen läsnäolonsa, hän tietää, mitä sinä tarvit. Ei sun tarvi hirveästi selittää ja ei Jumala kaipaa sitäkään niin hirveästi, että sinä annat hänelle työlistan, mitä hänen täytyy tehdä. Hän on kiireitä muutenkin. Mutta hän näkee, että sinä välität hänestä, niin kuin hän välittää sinusta, niin häntä rupeaa kiinnostamaan, että mitäs hän voi tehdä sinun hyväksesi. Jesajan kirjassa sanotaan, että ennen kuin he pyytävät, hän jo vastaa. Mutta siellä myös sanotaan Jesajan kirjassa se toinen mahdollisuus. Kun sanotaan, että mikä myös saattaa olla meille todellisuutta joskus, valitettavasti. Katso, ei Herran käsi ole liian lyhyt auttamaan, ei hänen korvansa kuuro kuulemaan, vaan mikä se nyt on vikana? Ja Herra kyllä kykenee auttamaan ja hän tietää, mitä tarvitaan. Vaan teidät pahat tekonne erottavat teidät Jumalastanne ja teidän syntinne peittävät teiltä hänen kasvonsa niin, ettei hän kuule. Ja sitten paljon selitetään, mitä siellä oli menossa näiden ihmisten kohdalla, joille hän näin sanoi. Pahat tekonne, syntinne estävät, että Jumala ei kuule. No mikäs meidän syntiemme ongelman ratkaisu on? Se on Jeesus. Siinä ilmestyi meille Jumalan rakkaus, että Jumala lähetti ainokaisen poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttansa. Eli me saamme elää sovituksessa, jonka Jeesus on meille suorittanut ja valmistanut. Elämme puhtaina ja pyhinä hänessä. Ja silloin taivas on auki. Ei tarvitse ihmetellä, että mikäs nyt on, vaikka mä nyt niin hirveästi kovasti tässä yritän silloin tällöin rukoillakin ja ei sitten vastausta tule, menee niin kuin maku koko hommasta. Mutta me saamme kiittää Jeesusta, että hän tuli. Hän sovitti meidän syntimme, otti tuon ongelman pois ja hän näytti meille esimerkin. Hän opetti meille taivaan tien. Saamme elää hänen kauttaansa. Miettiä, mitä Jeesus sanoisi tässä tilanteessa. Mitä Jeesus haluaa minun nyt tekevän, kääntyä hänen puoleensa. Tai pyytää pyhältä hengeltä, valaise sinä nyt minua, että miten toimi tässä tilanteessa. Miten tähän suhtaudun. Aina ne meidän syntimme ei ole niitä isoja syntiä
suurella S:llä. Mutta meidän syntimme on niitä asioita, jotka eivät ole Jumalan tahdon mukaisia. Mielialamme, ajatuksemme, asenteemme, se mihinkä meidän mielenkiintomme kohdistuu, miten käytämme aikamme. Vaikka emme elä missään semmoisessa asiassa, mikä ymmärrämme synniksi, mutta emme elä Jumalan tahdossa. Ja siksi voi olla, että ei niitä vastauksiakaan tule, vaikka rukoilemme. Mutta kun olemme Jeesuksessa, yhdistymme häneen, uskon kautta olemme hänessä yhtä. Etsimme hänen tahtoaan ja toteutamme Jumalan tahtoa sitten sen voiman kautta, joka häneltä tulee Jeesuksen nimessä, Jeesuksen veren voiman kautta, niin silloin se homma pelaa. Nyt ei kuulunut aamenta, mutta minä sanon sen. Aamen.